Hyvät katsojat ja mukavaa sunnuntai-päivää kaikille. Ja käytiin tuossa vähän ajelee aamusta ja sitten mietittiin, että kivasti käydään jossain vähän aamupala syömässä. Mutta ei paljon mikään paikka auki. Me päädyttiin siihen, että käytiin tuossa saleessa hakemassa tarvikkeita ja tehdään tässä itse aamupalaa. Eli tuossa on pekoneita paistumassa, kaurapuuroa, siihen tulee omenahilloa. Sitten tässä vähän sämpylöitä ja pressiä salattia ja sitten on tropikana tuoremehua ja sitten vielä muutama kananmuna paistetaan. Aamupala on valmiina, eli siinä on kananmunaa, pekonia, tuoremehua, cortadoa, sitten pari sämpylää, missä on salattia. Tuolla on vielä yksi piirakka puunistotettu ja puuroa, kaurapuuroa ja omenahilloa. Tämä maksetaan annos noin 6 euroa per naama, mutta tietysti meille jäi vielä noita tarvikkeita, eli salattia ja mehua ja niin edespäin myöhempään käyttöä varten. Eli 6 euroa olisi normi aamupala ollut. Että kyllä se tuntuu, että tämä oli nyt hyvä vaihtoehto ja sai tästä mitä halusi. Eli ei tarvittaessa kyllä päivällä mitään syödä. Ja näin helppo se loppu. Ei me kauan mennyt aikaa, kun me näet tehtiin. Ja jos tuotteet olisi haettu vielä halvemmasta kaupasta, niin olisi tullut paljon halvemmaksi, mutta tämä maistuu kyllä ihan hyvin, että tällä me nyt aamupäivä aloitetaan tämän aamaa ja sen jälkeen auringonottoa.